Hirvi. Hampaaton läskion maistamassa menu Emmerdale juustoräästettä. Vähän juustua suuhun. Avataanpa siitä pusseroinen ja otetaan lusikka rumaan käteen ja sieltä. No se haisee yllättäen jyystöltä. No, sitten maistamaan. Vähän on mauttoman oloista. No, eihän emme taida nyt mitään vahvaa jyystöä olekaan, mutta enemmän saisi kyllä makua löytyä. No kyllä tätä nyt syö. Ennemmin kuin selkäänsä ottaa. Antan tänne arvosnaksi. Välivallin arvosna 2,5/5. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni starter. Hypyä. Noin, olokohan ihmisiksi. Se on morjes.